niin, moi. Nyt me ollaan juuri lähdössä kotiinpäin. Kuhina aulassa on hieno. Mikä jäi päällimmäiseksi Helsinki-Litistä, Aikko? No tietysti tämä viimeinen, kun Pamuk oli viimeisenä, mutta kyllä mulle jäi kaikista parhaimpina itse asiassa koko eilinen päivä. Ehkä kaikkihan nämä keskustelut oli tosi vahvoja, mutta mä luulisin, että mä melkein nostasin sen viimeisen, jossa oli Fiorettos ja sitten tämä zimbabwelainen kirjailija. Niin se oli musta erittäin vahva. Mutta jäi kyllä myös niin kuin päällimmäiseksi se, että miten paljon ihmisiä kiinnostaa kirjallisuuskeskustelua, ja se on hienoa. No katsotaan tässä, mä nostan vähän ylemmäksi täältä, kuinka valtavasti tässä on väkeä vielä. Ne haetaan Orhan Pamukin ja Garth Greenwellin nimikirjoituksia ja ihan tässä pääsee itsekin mukaan. Mun mielestä Tervon ja Greenwellin keskustelu oli niin huippua, että jo ihan sen takia kannatti olla täällä 2 päivää, mutta kaikki oli ihanaa. Kiitos. Mutta tiedätkö mitä? Mulla on vielä yksi. Kuule, tää oli meille 3. Joo. Ja ajattele 7 vuoden päästä me voidaan sanoa, että me ollaan käyty jo kaikissa 10 Helsinki-Litissä, eikä niitä enää olekaan silloin niin kuin hirveän monta, että me voidaan ylpeillä sillä.